No niin, mä laitan sinne näin aikaisin tän videon. Mutta äsken, kun mä pelasin, tuli häkseri, joka ampui yhden nuolen, niin kaikki kuoli niinku. Joo. Siis se on kiva. Se on kivintä, että tässä pelissä on häksi. Nimittäin. Jos mä nyt annan jo muita ihan paskia, siksi kun no tää peli, siis tää servu tuli, niin kokeilin käyttää yhden kerran. Fly. Mut siitä ei tullut mitään ja mä en enää käytä sitä. En ikinä. Yes. I don't need more stuff. I need one. Mä tarvin vain tätä. I need only that. I need that Dad help me. Ottaa pulssit kamaa. What is this bullshit? Täällä on testejä, jos ei täältä löydy mitään. Paitsi tällaisia. Ehkä nyt tulee vähän kuudempaa staffia. Noin. Ja nyt voidaan mittaa kaikki. Joo, täällä etsestään. No more. Vaikka on lähtenyt. Joo, ei oo ketään. Ei oo ketään spawnilla. Se niinku ihan uskalsi tulla mua vai? No. One no more. Jos te tulee chattiin, että hei, täällä on Karvamato. Elikkä siis minä. Siis mun tyypin nimi on Karvamato. K4R. Kaikkien kaikkien A:n tilalla on 4. Siis mä en laittanut edes kultahousuja, mä oon vähän idiootti. Siinä yhdessä vaiheessa mä katsoin, että ai mulla on 2 kultahouspeksit. Niin kuin mä luulin, että mä laitoin ne, mut I'm stupid. Mr. Korjaaja is stupid. Noin saadaan ovi auki. Pierrasta on samalla, vaikka mä en edes pierras. Mä vähän säädin tän mikin asetuksia, koska mä katoin äsken yhden videon, niin se mikin laatu oli niin ihan... Ei ollut ihan sellaista, jota mä halusin, niin testataan tällaista. Testataan tällaista. Käytäks muuten edes en käyttänyt viime videossa tätä. Mutta nyt mä käytän tätä. Mun haukan silmät näki ton tyypin. He's dead. Jos en mä oot dead. Elikkä. Where he is. There he is. Tuolta se ei voi nyt löytää mitään. Huudako vähän armoria. Nyt se vielä kattoo mua. Mä tiedän se. Nyt jotain FPS jumppaa. Lähteekö mua karkuun vai? Tietääks että mä oon tässä? Vai juokseeks ihan? Juoksee isänsä pakoon. Hyppääpä nyt isäs syliin, niin mä tapan sitä. Vedän miekalla kaulosta läpi. Ja tungen sen sun sieraimiin sen jälkeen. Joo, tää... on ihan selvästi dead paja. That is dead paja. Siis... What the fuck are you doing? Man. Siis et sä pääse mua karkuun. Ainakaan kauan. Enää. Siis... Oh fuck, nää on tällaisia.
Joo, mä sanon noita kaikki muut, jotka tekee näin. Niin. Joo, mä en nyt tonne. I don't come to freeze. Elikkä he's dead. Se selvisi sieltä. Ei nyt vielä kerran sinne friisiin. Pelottelen se. Siis se on ihan lovit, koska... Se oli se tyyppi. Se noob-tyyppi jäi vielä friisiin. OMG, mikä paska. He's stupid. Eikä vaan se oikeesti tullut tänne. Ei se tullut tänne, se supply-droppi. Joo, never ever. Ei tullut tänne. Mutta voinkaan katsoa, että onko täällä örkkyjä. Serkkuja. Onko täällä yhtään mun serkkuja? Kuja game is best. Kuja Kajaani. Kuja Baigan Kajaani. Kuja Forganaaja. Mitä? I don't know. What the fuck is peli? What the fuck? Nyt kuule perhana. Lage. Fuck. Ihan oikeasti. Kiitos miakosta. Mutta mua ihan vitusti ärsyttää tämä. No niin, vihdoin päästään liikkeelle. Tuleekohan tästä niin pitkä video, että tätä ei voi upata. Täällä siis voin mä upata tätä, mutta tää vie niin paljon tilaa, tänne ei paljon tilaa vie, mutta mihin päin mun pitää mennä tonne? Joka asunnasta tulee freeze, niin en mä nyt... Tuolta tulee... What the fuck is going on? Joo. Tää ei oo hyvin reiluu. Hey man, what are you doing? I'm freeze. Tapanta. Vaikka tuolla onkin joku dogi. Joku fucking dogi. Dogin dude is noobs. Yrittääks tappaa omaa dogiansa? Nälliä suuhun perkele. Elikkä tuolla on selvästi lagasta, mitä toi teki. Mutta tuo oli ihan perseestä. Mutta se olisi tältä erää tässä.